Kaikilla kaksi peliä ja ketä oli siellä paikalla. Ja tuloksella ei ole niin väliä, vaan me kiinnitetään huomioon semmoisiin asioihin, mitä me ollaan täällä harjoiteltu. Luistelua, kiekon hyöttämistä, syöttämistä, maalintekoa. Semmoisia asioita me kiinnitetään huomioon. Ja tiedättekö te mitä? Ja yksi kaveri piti oikein silmään. Kyllä, että me ollaan varsinkin syöttämistä harjoiteltu tosi paljon. Me ollaan mekin kaksi yhteisiä ja ollaan syötetty eri kiekkohommia. Tiedätkö, hei, semmoinen asia. Jaromir, missä Jaromir on? Siellä. Kaikki valmentajat laitto mieleen, että hei, kaveri syöttelee niin kuin on harjoiteltu. Tosi hienon näköistä toimintaa. Ihan hei, uuden tuore HPK, uusi kannatusbiisi löytyy täältä. Ja se menee Jaromirille. Jaromir saa hiljen jälkeen. Annetaan pienet. Pojat, kattokaa, otetaan sellainen leikkimielinen sininen on Suomi ja keltainen Ruotsi. Maaottelu. Ja pojat, sitä tuttua juttua. Kaksi vastaan yksi. Otetaan värien välinen kisa. Ja täällä päässä ei ole maalivahtia, mutta toi pieni maali on maali. Vahti. Siihen älkää ampuko vaan maali. Pojat, muistakaa. Oikea vaihtella syöttö, mutta pitää lautastakin kovalla. Toinen ripaati. Ruotsalaiset tonne. Suomalaiset tänne. Jos ei pysty syöttämään, että lauletaan itse. Oi! Oi! Suomi-Ruotsi taistelu. Teidän on kiva jatkaa, kun on nää värit keltainen, sininen. Tällä kertaa Ruotsi oli parempi. Pieni Suomi voi näyttää. Mitä se oli tärkeää? Mitä muuta? Joo, mitä muuta tärkeää? Kuljetus, kyllä. Vielä löytyy kumi. Kyllä, reilu peli. Että hyvä taistelu oli. Puolustaminen oli kans. Hyvä. Mitä vielä? Kyllä. Hyvä jatko. Sitten näitä huomassa ja meitä sinne rastille, missä on vielä ollut. Harjoitellaan kirklaamaa. Kirklaus vaatii älyttömästi jalan. Katsotaan. Takajalkakin kohta. Takajalkakin rouvalle ja antaa vauhtia meille. Sen takia meidän tarvii saada jalat mennään. Muuten se ei onnistu. Otetaan tästä ihan hyvä asento. Uusella asento. Pää ylhäällä. Kävellään tuonne. Viette jalan ristiin.